Nyt mä annan teille tilaisuuden ihan ensimmäisenä, no niin, mitäs nyt kävi, kommentoida toisianne. Lähdetään niin päin, että Raija saa aloittaa ja sitten sen jälkeen Olli ja sen jälkeen mä esitän kysymyksiä yleisöön tai on mahdollisuus yleisön esittää kysymyksiä. Tekis mieli sanoa, että näinhän se on. Molempiin näihin jälkimmäisiin esityksiin, eli eri näkökulmia, mutta samaa tematiikkaa. Muutama yksittäisen kommentin itse asiassa molemmille, tai kysymyksen, kommentti toiselle molemmille. Ollille se, että Herra Jumala, jos sieltä maakunnista kaikki lähti sitten työhaluiset tänne, niin mitä ihmettä sitten tapahtuisi, kun jo tilanne on niin kuin sanoisinko vaikea asumisen suhteen sekä vuokrien että tämän omistusasumisen, eli hinnat on korkealla. Kysyntä on siis niin valtavaa. Ja sitten tähän jälkimmäiseen, niin siellä oli yksi yksityiskohta, mikä on myös mielestäni tärkeä, viittasit ikääntyneisiin ja siihen halukkuuteen tai haluttomuuteen muuttaa. Ei työttömätkään näytä haluavan muuttaa, mutta ikääntyneet vielä vähemmän. Se on totta. Meillä on selvityksiä tehty monenlaisia. Ministeriö koordinoi ikääntyneiden asumisen kehittämisohjelmaa ja me on varmaan kymmenkunta selvitystä niin kuin eri teemoista, mutta siihen liittyen toteutettu. Ja se on juuri niin, ja sen ymmärtää, että kun se muuttaminen ja asunnon hankinta, myyminen, eritoten niin omistusasunnon, niin se on kelle tahansa vaikeaa, mutta iän myötä vielä vaikeampaa. Ja on kyllä tullut mieleen, että se on kyllälaista apua siihen, ja onko muuttoavustus tai ylipäänsä kuvittelisin, että neuvonta ja ohjaus, tukeminen siinä, että esimerkiksi isosta asunnosta muuttaa, jos yksi asuu, puoliso on kuolla kupsahtanut jo, että sillä voisi olla merkitystä, mutta sitten päädyin tässä ajattelussa, niin sitten vielä niin kuin tähän samaan tyyppiseen kuin tämän Ollin kysymykseen, että no sitten ne kysyy tietenkin niitä pieniä asuntoja, että mitä sitten tapahtuu, että aina mä päädyn tähän pienten asuntojen problematiikkaan. En siis pienten, vaan kohtuuhintaisten. Meille esitetään ministeriön väelle usein, että pieniä asuntoja, ja minäkin taisin näyttää yhdestä pienestä asunnosta kuvaan, että se ratkaisee kaiken. Ja ihmiset haluaa pieniä asuntoja. Ei pidä paikkaansa. Eihän sitä koskaan kysytty, että haluatko sinä 15 neliön vai 30. Hintaa kysytään. Asumismenoista on kyse. Hyvä. Ollille lyhyesti. Täällä on yleisöstä ainakin yksi kysymys. Joo. Kiitos. No se, että en suinkaan esittänyt, että kaikkien pitäisi muuttaa Helsinkiin, vaan se oli ennemminkin kyse siitä, että jos meillä on niin jatkossa kuitenkin kaupungistumisen kehityksen kautta entistä suurempi osa työpaikoista täällä, niin sitten se asuntomarkkinoiden pitää vastata siihen. No sitten mun mielestä varallisuuskulma on hyvä ja sitä pitäisi pohtia enemmänkin, koska tämä liittyy just siihen asuntojen hintojen polarisaatioon isosti. Ja se liittyy siihen, että kun meillä hyvin suuri osa ihmisten varallisuudesta on kiinni siinä asunnossa ja monilla se on se ainoa varallisuuserä. Ja jos mietitään nyt sitten niin kuin tulevaisuutta ja vaikka siihen vanhuuspäiviin varautumista, ja nyt näyttää siltä, että tulevaisuudesta ihmisten pitää ehkä kustantaa entistä suurempi osa sote-palveluistaankin itse siellä eläkkeellä, niin tässä mun mielestä tullaan myös niin kuin alueellisesti hieman eriarvoiseen asemaan. Et mietitään, että jos siellä, niin kuin siellä muuttotappiokunnassa on se eläköityvä pariskunta, jonka ainoa varallisuuserä on se oma asunto, jonka hinta on tullut alas, ja vaikka he haluaisivat käyttää sen niin kuin osittain eläkepäiviin tai sote-palveluihinsa, niin yksinkertaisesti sitä ei saa realisoitua. Eli tämä on niin kuin asia, josta mun mielestä nyt pitää ehkä niin kuin nykyisiä eläkeläisiä, mutta nykyisiä kolmekymppisiä herätellä siitä, että millainen varallisuuserä se asunto on eri puolilla Suomea tulevaisuudessa. No niin, haluatko Iiro vielä sanoa tässä kohden jotakin? Joo, siis voin lyhyesti. Lyhyesti. Lähinnä siis tämän tietenkin tämä ikääntyneet muuttajina ja itse asiassa heidän saaminen sieltä kodeista vaikkapa nyt sitten tuonne palvelutaloihin ja muuta, niin siinä on itse asiassa tehty juuri tästä omistamisen psykologian näkökulmasta tutkimusta, että minkälaisilla keinoilla sitä voidaan helpottaa.
Tuossa niin ihan tämmöisenä isona kysymyksenä, kun puhutaan asumisesta ja asunnoista, että miten sitten niin nähdään vaikka just tämä realisointitarviharkinnassa ja muut kysymykset, mihin edellä viitattiin, että mitenkä nähdäänkö tavallaan yhteiskunnan näkökulmasta asunto pelkästään varallisuutena vai sitten kenties juuri enemmän kotina myöskin, jossa on identiteettikysymykset ja muut ja ollaan enemmän niin kuin ihmisen olemassaolon niin kuin äärellä paljon laajemmassa mielessä ja se on paljon suurempi kysymys sitten kuin pelkästään varallisuuskysymys, että isoja asioita, mitkä täytyy ottaa huomioon näitä asioita päätettäessä. Hyvä. Täällä oli yleisöstä Osmo Soininvaara. Joo, minulla on kaksi huomautusta ensin Iiro Jussilalle, että voi olla, että omistusasumiseen liittyy tunneseikkoja, mutta kyllä siinä jää yksinkertainen, että ajatellaan, että sinulla ja minulla on samanlainen asunto, niin kannattaako meidän asua siinä omassa asunnossamme vai mennä vuokralle toiselle. Jos maksamme molemmat 1 000 euroa toisillemme vuokraa, jossa tulee 700 euroa niin kuin pääomatuloa, niin siitä menee 250 euroa kuussa veroa. Mutta jos me asumme omassa asunnossamme, niin siitä ei mene 250 euroa kuussa veroa. Ja tämä on täysin yleistettävissä siinä, että on kummassa pitkällä aikavälillä kannattaa asua. Tai jos tamperelaisilla olisi se traditio, että ne omistaisi ristiin toistensa asunnot ja maksaisi siitä vuokraa, ja turkulaiset olisi kaikki omistusasunnossa, niin huomattaisi, että valtio saa Tampereelta paljon enemmän verotuloja kuin Turusta. Ja jos vuokra-asuminen synnyttää verotuloja, niin se on totta kai määritelmällisesti kalliimpaa. Ja sitten toinen seikka, niin tämä ei ainoastaan se, että ikäihmisten tietysti olisi toivottavaa muuttaa niihin pienempiin asuntoihin, joita nyt ei kyllä siis ole. Mutta jos ne on ensin työn perässä pakolla muuttaneet niin kuin Tohmajärveltä Helsinkiin ja sitten asuvat niin kuin 500 000 asunnossa Helsingissä, niin tietysti olisi järkevää, että ne nyt sitten saisi toteuttaa sen koko elämänsä haava ja muuttaa takaisin Tohmajärvelle ja panna erotuksen 400 000 euroa niin kuin elinkustannuksia, ostaa sillä vaikka lisää eläkkeen ja todetaan, että 3 000 kuussa saa tuulata sitä erotusta, mutta näin ei juuri kukaan tee. Niin, tämä oli ilmeisesti lähinnä kommentti. Joo. Ihan varmasti on näin, että tosiaan nämä ikään kuin omistajien ulottuvuudet, taloudelliset, sosiaaliset, psykologiset, nämä ei ole millään tavalla niin kuin joko tai asioita, vaan sekä että asioita ja tietenkin niin kuin vain osalla niistä on sitten implikaatiota vaikka verotuksen kannalta tai näin, että juurikin näin. No niin, täällä oli yksi kysymys. Tästä tutkittavaa listasta, mä oon Arto Salmela, entinen ympäristöministeriöläinen. Tämä ei ole niin kuin tutkittavaa, kun osittain tämä on osittain rahan uudenlaista käyttämisen miettimistä, joka on niin kuin rahamiesten asiaa ja rahanaisten, eikä tutkijoiden. Mutta saisinko mä sen kalvo, joka oli nimeltään Suomi tänään? Se on tuota, niin kuin näette kaikki, niin se on tosi tämmöinen, se on niin kuin aika kehityskuva. Ja siinä on niin kuin pieniä eroja näillä eri väreillä, niin kuin huomaatte, mutta ne kulkee koko ajan kimpussa. Mutta tämä kuvaa loistavasti sitä asuntomarkkinatilannetta, mitä me ollaan eletty. Vaikka tutkija itse ei sitä halunnut tuoda esille, niin nyt ensinnäkin se 06-08, se oli sitä voimakkaan Nokia-kasvun aikaa, jolloin asuntojen hinnat nousi, mutta vuokrat ei juurikaan eläneet. Ja sen takia ne kaudet on ylöspäin. Sitten tuli se Amerikan pankkilama, joka iski voimakkaasti, ja se taaskaan ei vuokriin juurikaan mitään vaikuttanut, mutta asuntojen hinnat putosi, ei pelkästään pääkaupunkiseudulla, vaan muuallakin, aivan romahdusmaisesti. Sen jälkeen ollaan eletty aikaa, jossa vuokrat on reaalisesti nousseet aika voimakkaasti, noin 20% joka puolella Suomea, koska ihmisillä ei ole ollut varaa ostaa asuntoja tässä tämän nykyisen laman aikana. On ollut pakko hirveän suuren osan, jotka oli miettineet, että ostaa, niin siirtyäkin vuokralaisiksi. Ja sen takia asuntomarkkinoilla on tällainen tilanne ollut vireillä, että vuokrat kasvaa ja asuntojen hinnat ei juurikaan muutu.
Ja sitten tästä muuttoliikkeestä sen verran, että Suomessa Pirkanmaa on se alue, joka saa eniten suomen- ja ruotsinkielisiä muuttovoittoa. Se ei ole pääkaupunkiseutu. Se ei ole pääkaupunkiseutu. Mä kommentoin, kun tässä on vähän tämmöistä ongelmaa tässä laatutasossa. Ja sitten nykyinen niin kuin maahanmuutto. Mä en luule saavani tältä porukalta tähän kovin paljon viisaita kommentteja. Jos on joku ihan lyhyt kommentti, niin nyt. Mutta mä voisin ehkä Soininvaaralta kysyä, mutta sitä mä en halua tehdä. Se on sitten seuraava. Sulla oli passiivissa jotain kysymystä. Ei. Okei, Timo Kauppinen THL:stä. Mä ajattelin, jos tässä ei nyt ollut hirveästi kilpailevia puheenvuoroja, niin ottaisin vain esiin, että musta tämä oli hyvä pointti, mitä Iiro Jussila otti esiin, tämän kodin merkityksen. Sanotaanko sitä nyt psykologiseksi merkitykseksi vai miksikään, mutta että mä luulen, että tänäänkin tässä tilaisuudessa aika helposti koko ajan asuminen nähdään vain euroina. Ja se pitäisi muistaa, että se on jotain, että se mikä merkitys kodilla on, se ei välttämättä niin kuin pelkisty euroiksi. Lähinnä mä nyt haluan tämän liittää tähän, mikä on tämä suunnitteilla oleva aravuokralaisten tulojen seuranta, joka tulee aiheuttaa kannustinloukun, koska voi sen jälkeen aravuokralaiset menettää asuntonsa, jos heidän tulonsa nousee. Niin mä en usko, että tässä niin kuin riittävästi esimerkiksi tässä esimerkissä niin kuin muistetaan, että sillä kodilla voi olla joku semmoinen merkitys, joka on ehkä muutakin kuin se kodin rahallinen arvo näille ihmisille. Joo, mä voisin tässä oikeastaan sitten jatkaa vähän siitä, että kun just Olli Kärkkäisen tämä muuttohalukkuus työpaikkojen perässä ja näin, niin tai miten me niinku saadaan sitten vaikkapa se yksinhuoltaja äiti tai isä, niin miten me saadaan sitten ne sosiaaliset verkostot, mitkä mahdollisesti on siellä yhdellä paikkakunnalla, niin tavallaan tai miten näitä pitäisi sitten monimuotoisesti tutkia, että me päästäisiin jollain tasolla hyvään tai hyvään politiikkaan, koska siitähän nyt, niin kuin mitä Pasikin tuossa sanoi, niin asuminen on tosiaan paljon muutakin kuin pelkästään sitä taloutta tai sosiaalipolitiikkaa. Joo, toi on todella oleellista muistaa ja ehkä sen takia, missä on nyt puhuttu tästä niin kuin muuttamiseen kannustamisesta tai puhumattakaan muuttamiseen patistamisesta, niin siinä on keskitytty aika paljon nimenomaan ehkä yksin asuviin nuoriin. Koska sitten heti kun mennään esimerkiksi lapsiperheisiin, jossa sit ne niinku siteet on paljon vahvemmat, niin siinä, että et painaa paljon muut tekijät varmasti enemmän kuin ne taloudelliset tekijät. Vaikka niillä onkin merkitystä ja just se, että et mä oon täysin samaa mieltä siitä, että et asumisessa niinku pelkästään se asunnon arvo ja hinnan katsominen on niinku yksi silmästä ja pitää muistaa just, että esimerkiksi jos mietitään kannustinloukku mielessä, se, että joutuisi luopuun omasta kodistaan on paljon isompi juttu kuin se, että versus, et jos tämä olisi tehty sillä lailla tämä ARA-juttu, että se vuokra nousisi pikkuhiljaa kohti markkinavuokraa, niin se voisi olla parempi psykologisesti kuin se, että henkilö joutuu muuttamaan siitä omasta kodistaan pois. Et siinä nähdään, että vaikka taloudellinen vaikutus olisi sama se, että nousisit markkinavuokraan tai pakotettiin se muuttaa sieltä nykyistä kodistaan kohti niin kuin markkinavuokrasta asuntoa, niin se vaikutus voi olla täysin erilainen ja se tulee nimenomaan sieltä niin kuin kodin merkityksestä niin kuin psykologisesti. Halusko Raija kommentoida? Ja se tosiaan se tulorajojen tarkistus ja varakkaiden tai hyvätuloisten asuminen ARA-asunnoissa, sehän on hyvin pieni osuus, että verrattuna siihen, mitä kaikkea epävarmuutta se tuo ja kannustinloukkuja ja herra ties mitä, niin marginaalinen ratkaisu. Että kyllähän me puhutaan isosta asiasta ja tarvitaan niin kuin paljon ja todellisempia ratkaisuja, mutta asuminen ja asuntopolitiikka on niin kuin tässä nyt erinomaisen hyvin, kun nämä kolmikin alustusta otetaan yhteen, niin varmasti kaikki tiesi jo etukäteen, mutta se lisää, se vahvisti sitä näkökulmaa, että on niin moniulotteinen ilmiö ja kysymys, että siinä tarvitaan monenlaisia toimia ja ennen kaikkea sitä tahtoa, että jos me tällä hetkellä keskustellaan siitä, että vaikka valtakunnan tasolla, että pitää tukea, pitää estää tätä muuttua,
katsoo, niin hei, haloo, vääjäämättä kaupungistuminen jatkuu, että pitää myöntää, että kokonaan sitä ei pystytä stoppaamaan. Eli sitten pitää miettiä, että miten saadaan paljon sitä asuntotuotantoa, ja luojan kiitos, nyt ollaan siellä 37 000. Monenlaisia asuntoja, omistusasumista, kalliimpaa ja halvempaa, mutta todella paljon. Hyvä. Pasi oli nyt löytänyt sen kysymyksen, sen sitten tuolla takarivissä. Okei, no ihan lyhyesti itse asiassa kaikille. Iirolle, eikö tuo omistusasuminen suhteessa vuokraa tuo tippuminen, niin se joudu korkojen tippumisesta, ei niinkään asuntojen hinnan muutoksesta. Ja sitten Ollille kysymys, että jos mä nyt oikein ymmärsin, niin sosiaaliturva itse asiassa ei ole se kannustinloukku, vaan itse asiassa omistusasuminen tai vuokrien taso muuttaessa. Ja sitten Raijalle, niin jos mennään takaisin tuohon Peveritsin raporttiin, jossa puhuttiin asuntopolitiikasta kurjuuden vähentäjänä, niin silloin puhuttiin asunnosta laadullisena, siis viemäröinti, lämmitys, kaikki vastaavat. Muistaakseni siellä ei neliöistä niin puhuttukaan. Minkä takia neliöt on niin tärkeä? Eikö asunnos voi olla laadukas ja hyvä, vaikka se on sen prova, mutta kysymys kumminkin. Multa tulee hyvin lyhyesti. Kyllä, korot ovat tuossa se ratkaiseva. Joo. Myös lyhyt vastaus, kyllä. Siis asuminen on toki niin kuin muuttamisessa on niin kuin erittäin tärkeä tekijä, mutta se on myös niin kuin kannustinloukuissa kaupunkien sisällä. Et jos mietitään, vertaa vaikka henkilöitä, jotka asuu omistusasunnossa tai vuokra-asunnossa, niin kyllä ne on ne vuokra-asunnossa asuvat, jotka on siellä kannustinloukussa. Et se on myös se asumiskustannukset on se merkittävä tekijä, joka niin kuin ymmärrettävästi kasvattaa sitä sosiaaliturvaa, ja kun on korkea sosiaaliturva asumismenojen takia, niin sitten myös syntyy kannustinloukku. No vastaus on, että ei. Herrat oli yksimielisiä. Jonkun opiskelija-asuntotutkimuksen, täällä on yksi kyllä, yksi henkilö paikalla, joka voi tarkentaa. Muistan lukeneeni Helsingin Sanomissa, liittyköhän se Tampereen seudun. Kysyttiin vähän tätä asumista ja minkälaista opiskelijat, niin ne vastas siellä oli, että ei pieniä, että niin kuin monet vastas, että ei hirveän pieniä. Ja kyllä se hyvä asumisen laatua, ajatelkaa nyt itse, että haluatteko te leikkimökissä asua tai nukkekodissa, että kyllä siinä nyt vähän tilaa pitää olla. Että tässä Saton studiokodissa, niin sitten se nukkumapaikka on siellä parvella. Ja se on kyllä aika timmi, että mua ainakin kauhistuttaisi asua siinä. Toki on monenlaisia preferenssiä ja osa, kun se on se asumisen hinnan kustannuksella, sen takiahan tätä keskustelua käydään, niin osa sanoo nuoremmista ihmisistä ja sanotaan, että tämä elämäntapa muuttuu, että osa sanoo, että jos en kerran saa kaikkea, niin haluan panostaa siihen, että keskustassa asun pienessä kopperossa, että mulla jää sitten muuhun elämiseen. Että ne preferenssit on muuttumassa ja osa valitsee, että asun sitten pienemmässä ja se on edullisempi kuin se suurempi. Mutta en minä nyt ole kyllä kuullut semmoisia, eikä kukaan kysykää sitä harvain tutkimuksissa, että haluatko sinä nyt, miten pienessä sinä haluat asua. Itse asiassa, jos joku tekee sen tutkimuksen, niin lähettäkää mullekin ne tiedot. Tämä on kiinnostava kysymys. Että kyllä mun mielestä jonkunlainen asunnon koko, 24 asunnon koko, niin ei ole kyllä jumalattoman suuri sekään, että pitää sen jonkunlainen minimi olla, että ei nyt ihan mitä tahansa. Ei ainakaan valtion tuella. Sitten menee pointti koko valtion tuesta, kun pitää hyvää asumista tuottaa. No niin, hyvä. Täällä oli yksi kysymys vielä. Esitteletkö itsesi? Yes, Lauri Lehtoruusu, Suomen opiskelija-asunnot SOASta, eli luultavasti se, johon Raija tässä äsken viittasi. Se on mahtavaa, että meillä on nyt virkamies kertonut täällä takapenkillä istuville opiskelijoille, miten me halutaan asua. Tämä on hienoa. Sen sijaan voin kertoa myös, että Jyväskylässä on itse asiassa teetetty opiskelijoilla nimenomaan selvitys, jossa löydettiin uudenlaisia asumispreferenssiprofiileja esimerkiksi jopa 12-neliöiseen asuntoon. Ja kysymys onkin ehkä tästä toiminnoista ja tämmöisestä. Saton esimerkki on 4,5 metriä korkea, tilavuutta enemmän kuin pinta-alaa. Niin ehkä kysynkin, miksi meillä edelleen Suomessa on tämmöinen neliöpohjainen sääntely siihen, että montako neliöä minimissään saa olla, eli 20.
Sen sijaan, että Ruotsissa esimerkiksi määritellään, mitä toimintoja siellä asunnossa pitää olla, jolloin huomioidaan se, että jos on lisää huonekorkeutta ja parvia, tai jos onkin kiintokalusteilla saatu tilatehokkuutta tai tämmöisiä. Ollaanko me vähän jääty jälkeen tässä sääntelyn toteuttamistavoissa? Ja ehkä voin sitten kysyä, että mihin Ruotsissa on päädytty tässä minimissä, kun otetaan ne toiminnot, ja mitkä toiminnot siellä pitää siellä asunnossa pystyä tekemään? Oliko sulla vastaus tähän? Kysyin sulta, että... Haluatko, niin. No Ruotsissa, no siellä se ylipäänsä asuntomarkkinat on vähän erityyppinen, että ei kai, en ole nähnyt ihan pienimpiä, uusimpia konsepteja, mutta on opiskelija-asuntopuolella myös melko tiiviitä ratkaisuja. Siellä se löytyy sieltä niiden rakennusmääräyskokoelman se lista, että mitä eri kokoisiksi, että siellä on määritelty yli 35 neliösten asuntojen toimintotarpeet ja sitten alle sen toimintotarpeet, että käytännössä vaatehuoltoa, niin kuin henkilökohtaista hygieniaa, nukkumista, työskentelyä. Ja näistä monet asiat on semmoisia, että jos ne tehdään samassa tilassa esimerkiksi päällekkäin, limitetään niitä toimintoja hyvillä kalusteratkaisuilla tällä tämmöistä arkkitehtinäkökulmasta. Voin sanoa, että ne pystyy viemään aika pieneenkin neljät määrään, jos se on suunniteltu hyvin. Lyhyesti vielä täydennän on Keski-Panulan Ella ja Suomen ylioppilaskuntien liitosta. Ja, kun kyseenalaistettiin tätä, että mitkä on niitä opiskelijoiden preferenssejä, niin itse asiassa 2015 on tehty tällainen opiskelijan kaupunkitutkimus pääkaupunkiseudun opiskelijoille. Ja, siellä on kysytty asunnonvalintakriteereistä ja 87% on ilmoittanut, että hinta on tärkein kriteeri opiskelijalle. Eli mitä halvempi asunto, sitä parempi. Seuraavana sitten on tullut tällaisia, kuten hyvät liikenneyhteydet ja hyvä kulkuyhteys kampukselle, että tämä niin kuin koko ei ole missään määrin ollut sellainen tärkeä asia, että, ja voin kertoa tällaisen anekdootin, että itse asun 17-neliöisessä asunnossa ja olen täysin tyytyväinen, että tämä on oikein hyvä koko esimerkiksi mun mielestä, että en nyt ihan osta tätä argumenttia siitä, että opiskelijat eivät haluaisi asua alle 20-neliöisissä asunnoissa. Minun on pakko saada tähän kommentoida, koska tästä näin tiiviisti keskustella. Juuri samaa yritin esittää. Koko ajan sanoo, että se hinta, eli vuokra, on se avainkysymys. Eli sen takia, kun meillä on ne vuokrat korkeita, niin sitten joudutaan asumaan pienemmissä, vaikka ei välttämättä olisi halua asua hirvittävän pienessä. Eli tämä on niin kuin sama ketju. Jos se olisi edullisempaa, niin silloin mun pitää kaivaa se tutkimus. Valitettavasti en muista, missä tätä kysyi. Nuoria siinä joka tapauksessa oli. Voi olla, että ei ollut opiskelijoita, koska te tunnette paremmin. Eli tästä on kysymys. Ja sitten sanon sen, todella olen myös nähnyt niitä, että nykysukupolvi, niin on myös nähtävissä sitä, että mieluummin pistää rahat muuhun. Ja se asuminen, pieni tukikohta, niin se käy, että se on muuttumassa myös. Joo, no tutkijoina me varmasti tiedetään se, että ei ole kauhean hedelmällistä yksittäisten tutkimusten näkökulmasta muodostaa mielipiteitä. Eli puolin ja toisin, niin varmasti se hyvä kokonaiskuva muodostuu sitten useammasta tutkimuksesta, kun tiedetään sekin, että miten paljon kysymyksen asettelut määrittävät vastauksia. Mutta tässä kohtaa mä luulen, että nämä asumispreferenssit on aika hyvin tullut nyt käsiteltyä, tai ainakin riittävästi. Ja meillä on vuorossa siis kahvitauko, ja sitten siirrymme vähän pohtimaan erilaisia ratkaisuja tähän asuntokysymykseen kahvin jälkeen. Eli jatketaan sitten 14.30.